Moikka! Mä oon Heli. Tervetuloa kuuntelemaan ja katselemaan naisillisia yksinpuheluita. Tervetuloa kaikki uudet tilaajat. Teitä on taas pudonnut sinne muutama. Musta olisi hirveän mielenkiintoista saada tietää, että mistä te löydätte mun kanavalle. Mutta joka tapauksessa hirveän kiva, kun olette tulleet. Tervetuloa ja tulkaa mukaan kommentoimaan. Tänään puhutaan filleriinasta ja sanottakoon heti alkuun, että mä oon saanut nämä tuotteet testiin. Tosin ilman mitään velvollisuutta tehdä mitään videoa, mutta koska mä tykkäsin tuoteperheestä, niin mä ehdottomasti haluan jakaa tämän mun kokemuksen teidän kanssa. Eli mä olen testannut sellaisen 1,5 kuukautta tätä Filleriina tuoteperhettä. Olette ehkä nähneet Instagramissa tai Facebookissa Filleriinan mainoksia, jos olette kiinnostuneet ihohoidosta. Ja itse olen, ja näinpä kesäkuun alussa jo näin ton Filleriinan mainoksen ja mulla tuli heti mieleen, että hei, tää on semmonen juttu, mitä mä haluaisin ihan ehdottomasti testata. Onnekseni sain tämän tuotesarjan sitten testiin, eli ton 2 viikon täyteainehoidon, johon kuuluu tällainen geelimäinen filler-aine ja sitten sellainen valkoinen ravitseva voide tai seerumi. Ja sitten on tämän hoitotuloksen ylläpitämiseksi yövoide, päivävoide ja sitten voide huulille ja silmän ympärysiholle. Nämä kaikki on vahvuutta 3 ja tällä on voimakkaan vaikutus ja sopii tietysti sit parhaiten tämmöiselle keski-ikäiselle iholle, jossa on jo hoidettavaa. No, mä haluan tietenkin kertoa, miten meni, miltä tuntui ja näytän teille ennen ja jälkeen kuvat. Nyt tässä kun mä teen tätä videoa, on kulunut semmonen 1,5 kuukautta siitä kun mä aloitin ton kokeilun. Eli 2 viikkoa ensin sitä fillerhoitoa ja sen jälkeen olen käyttänyt näitä muita voiteita. Tässä näette parhaillaan ihoni. Mulla ei ole tällä hetkellä juurikaan meikkiä. Mulla on ripsiväriä. Kulmakarvatkin on laittamatta. Ripsivärit on eiliset, koska en ole laiskana jaksanut putsata niitä. Älkää ottako mallia minusta. Pikkasen on pannut ihan tästä näitä pahimpia tummia silmäalusia piiloon. Meikkivoidetta ei oo yhtään. Nenän päällä on pikkasen samaa tummien silmäalusten peitevoidetta. Tai siis sehän on vaan peitevoide. Sen takia kun mulla on niin mahdottomasti kesakoita. Ja huulipuna on vähäsen nyt. Mutta tässä tulee kohta sellainen, että näette, mulla ei ole huulipunaakaan. Niin sit voitte vähän katsoa, että näyttääkö teistä, että onko hoito tehonnut. Mitään hurjan suuria muutoksia tietenkään ei ole tapahtunut, koska tämä ei ole mikään ihon alle pistettävä hoito. Mutta mä kerron nyt vähän vinkkejä tämän tuotteen käyttöön. Ja tosiaan mun kommentit ja mielipiteet tästä tuoteperheestä. Tämä gel filler on tällainen kirkas geeli. Tämä voidaan levittää suoraan juonteiden päälle, joita halutaan silottaa, ja kasvoilla, kaulalla, niihin kohtiin, mihin halutaan lisätä volyymiä. Käytetään tällaista annostelijaa, eli applikaattoria, ja tällä saa tosi täsmällisesti tuotteen levitettyä niihin kohtiin, mitä haluaa hoitaa. Suositeltava kerta-annos on 2 milliä. Ja tämä applikaattori on 1 milli, eli sitä tosiaan sit pitää laittaa 2 kertaa. Vaikutusaika on 10 minuuttia ja tämän jälkeen sitten iholle jäänyt tuote taputellaan ja imeytetään iholle kaikkialle. Siis muuallekin kuin siihen, mihin se on alun perin levitetty tai laitettu. Niin taputellaan kevyesti sormenpäillä tai painellaan sitten kämmenillä. Niin toi tuote ei lähde liuskottua niin helposti. Mä en näytä tämän tuotteen levitystä sen tarkemmin, koska netissä on tosi hyvä video aiheesta ja mä linkitän sen tonne videon kuvauskenttään. Sitten on tällainen Nourishing Film, eli tällainen ravitseva voide, mikä sitten laitetaan ton geelin jälkeen, kun se on paineltu iholle. Tämä laitetaan ihon päälle, sitten tätä laitetaan myös se 2 milliä. Ja taputellaan samalla tavalla tai painellaan kevyesti kämmenillä tuohon iholle. Tätä on vähän vaikea saada tonne applikaattoriin. Tätä voi laittaa applikaattorilla tai sitten tätä voi ihan koputella kämmenelle ja laittaa sen verran kun tuntee tarpeelliseksi.
Sellainen vinkki tämän saamiseksi applikaattoriin, että tosi hitaasti vetää sinne applikaattoriin tuotetta, niin sit sen saa, mutta muuten on. Mulla oli todellakin vaikeuksia saada tätä tuotetta tuohon applikaattoriin. Jos iho on omasta takaa tosi rasvottuva, niin tätä ei ole mikään pakko laittaa. Siihen voi päälle vaikka laittaa sitten tämän saman sarjan yövoiteen. Nyt mennään sitten kommentteihin. Ensimmäinen kerta. Kihelmöi tai jotenkin kiristää iholla aika pian laiton jälkeen. En huomaa iholla eroa entiseen. Keskivälillä. Iho alkaa tuntua jollain tavalla hiukan aralta kohdista, joihin olen keskittynyt hoidossa. Kuin ihon alle olisi laitettu jotain. En tosin tiedä miltä sellainen tuntuu, kun ei ole koskaan sellaisia ollut. Mä huomasin omasta mielestäni jo 5 päivän käytön jälkeen sellaista kevyttä pullistumaa, erityisesti täällä poskipäillä ja sitten pikkusen tässä huulten rajalla. Samoin huomasin, että nämä posken uurteet on vähän pehmenneet. Sama ajatus on muuten yhä. Erityisen hoidetuissa kohdissa on myös kevyttä hetkellistä punoitusta, joka ei haittaa yhtään, koska tosiaan on niin vähäistä. 2 viikkoa, eli kun hoitoaika 14 päivää on ollut käytetty tätä täyteainehoitoa, niin olen ollut sitä mieltä, että iho on yhä hiukan arka kohdista, joihin keskityin hoidossa sama kuin aiemmin. Nyt kun on mennyt 1,5 kuukautta, niin mä voin sanoa, että ei tunnu siltä, että ihon alla olisi jotain, mutta kuumottaa ja vähän tuntuu semmoiselta tietyllä tapaa aralta, erityisesti tämä ylähuulen raja. Ja kun mä putsaan kasvoja, niin mä huomaan, että täällä on sellaista tietynlaista kevyttä arkuutta, että jotain on kuitenkin tapahtunut. Mä näytän kohta lähempää. Olen sitä mieltä, että rypyt ovat pehmenneet. Tosin mulla ei omasta mielestäni ollut mitenkään hirveästi edes vielä ryppyjä, kun ottaa huomioon, että mä kuitenkin oon jo 51. Suurin murhe on, ettei ylähuuleni mitenkään kunnolla näkyvästi pullistunut. Tosin näin kyllä ylähuulen rajassa heti yläpuolella selvän pulleaman alueen tai huulten raja on tuntunut hiukan polttelevalta ja aralta. Olen jatkanut päiväyö ja Eye and Lips voiteiden kanssa. Täällä poskipäillä on aika selvää pullistumaa ja samoin tämä ylähuulen rajan tienoltani on pullistunut, mutta mä tulen näyttämään ihan just. Katsotaan mitä muuta mä oon ajatellut sanoa. Joo, ja poskien uurteet on pehmenneet. Ylähuulen ja nenän välillä on keskiosa hiukan pulleempi tästä kohti. Ja mä tietysti mokasin vähän sillä tavalla, että mä laitoin aika paljon tähän. En laittanut tarpeeksi tänne reunoille saakka. Se olisi pitänyt muistaa, että jos hankitte tuotteen, niin laittakaa oikeasti yli sen kohdan, mitä haluatte hoitaa. Joo, nyt mä tuun näyttää lähempää. Mä en tiedä, saanko mä tässä näkymään tätä vaikutusta, mutta katsotaan. Kun mä hymyilen, niin näette, tähän kohti tulee tällainen muhkura. Tää on just molemmilla puolilla sama juttu. Ja sitten tää ylähuulen raja on, siinä on tollanen, ei mitenkään isolta alueelta, mutta mä itse näen sen. Kun mä katson peiliin, niin mä kyllä huomaan, että siinä on muutosta. Mitään tosiaan suuria muutoksia ei tietenkään ole. Tää ei ole mikään pistoshoito ihon alle. Ei laiteta piikillä yhtään mitään. Ei voi verrata mihinkään botoksiin tai muuhun vastaavaan. Semmosia kommentteja. Mä oon jatkanut noilla päivä, yö ja tuolla silmäympärys- ja huulivoiteella. Ja tota hoitoa on tosiaan tarkoitus jatkaa ja ylläpitää noilla tuotteilla. Käytin iltaisin tätä tuotetta, koska en saanut kaikkea imeytymään. Ja tuote hiukan silleen jauhottui ton valkoisen seerumin levityksen jälkeen. Ja toi on tosiaan ihan normaalia. Mulla ainakin tapahtuu kaikkien hyaluronihappotuotteiden kanssa.
Mutta suosittelen siis, jos hankit tämän hoidon, niin tee tää aina illalla, tää täyteainehoito. Enkä muutenkaan usko, että jos tätä aamulla laittaisi, niin sehän ei toimisi meikin alla. Se ihan varmaan lähtisi liikkeelle. Jos tuntuu, että tuote liuskottuu liikaa, niin ei sitä ole pakko laittaa sitä 2 milliä. Se on suositeltava määrä. Mutta mä sain itse imeytymään ihoni, niin kuin paras määrä minun iholle oli semmoinen 1,25–1,5 milliä. Juominen ja muu peruskosteutus on tärkeää tämän hoidon aikana. Musta tuntuu, että erityisesti huulet mulla tuppas kuivamaan, koska mä laitoin filleriä ihan huulille. Ohjeissakin itse asiassa korostetaan sitä juomisen tärkeyttä, eli 2 lasia vettä pitäisi juoda aina ennen sitä hoitoa. Mä nyt muutenkin join tämän hoidon aikana semmoisen 1,5 litraa päivässä. Mitäs muuta? On hyvä muistaa, että fillerinan vaikutus ei missään nimessä ole pysyvä. Kestää semmoisen 3–4 kuukautta ihan henkilöstä riippuen ja tää on kosmetiikkatuote. Vaikutukset on aina yksilöllisiä. Ja koska tämä on neulaton hoito, niin on ihan ehdottomasti siis hyvä muistaa se, että ei kannata verrata tuloksia missään nimessä oikeisiin pistoshoitoihin, mihinkään botoksiin tai Restylaneen tai mihinkään muuhun tällaiseen vastaavaan. Vaikutukset ei ole samanlaisia. Tuohon alle videon kuvauskenttään linkitän myös testituloksen tästä filleriinasta. Se on ihan mielenkiintoinen, käykää lukemassa, jos tämä kiinnostaa. Summa summarum, mä tykkäsin ja tykkään vieläkin tästä tietynlaisesta polttelusta iholla. Mulla on sellainen tunne, että tuote toimii. Ja mä suosittelen kokeilemaan, jos tuntuu, että pienet tulokset riittää, pienet muutokset. Mä aion ostaa uuden setin tässä, kunhan tää loppuu, eli tossa 1,5–2 kuukauden kuluttua meinaan sitten laittaa seuraavan kerran. Nyt kun osaan käyttää tätä paremmin. Näitä on näkynyt jossain apteekeissa jo alennuksessa, kun on ollut jotain apteekkialennuksia. Kannattaa siis ihan ehdottomasti ottaa selville ja googlettaa. Eli tällaista tällä kertaa, erittäin naisellisia juttuja. Kiinnostaako sua tällaiset kotona tehtävät hoidot? Mä itse olen ollut sitä mieltä, että mä en ole niin hirveän innostunut pistoshoidoista, vaan niin pitkään kun pystyy kotona tekemään hoitoja, niin mä oon erittäin mielenkiinnolla kokeilen kaikenlaista. Kiitos kun katsoit, toivottavasti tulet uudestaan. Ja ellet ole vielä tilaajani, mutta tuntuu, että täällä kanavalla saattaisi olla mielenkiintoista seurattavaa asiaa, niin paina ihmeessä tästä alaoikealta, niin saat tilattua kanavani ja paina sitten vielä siitä kellonkuvasta, niin saat aina ilmoituksen, kun uusi video on tullut julki. Eipä muuta kuin ihanaa viikon jatkoa. Nähdään taas. Moi moi!